Otatko sä vielä ton käteen vielä, niin saa vähän. Saadaan tota. Mitä tää on? Tätä muovia. Varmaan alumiini. Nosta se pystyy, niin tulee koko kuva vielä, niin saadaan Chuck Berrylle vähän fiilistelyä. Kyllä tää tuntuu niinku ihan tästä pahvia tai tämmöstä. Aika painava se on. Tos kaulaliitoksen kohdalla. Bond Quitter. Sittenkin tuo.